tasoitukselle ja kaveri tulee tasoihin. Niin. Jotenkin on niinku mahdotonta nää voittaa tuolla. Niinpä. Ja onks teillä erät 2 vai? Joo, kun me tavallaan Lauri voitti jo sen pelin, mutta sitten Timppa tuossa sanoi, että voitu pelata paras 5stäkin, niin ja kun noita joutuu vielä tässä odottaa, niin ruvettiinkin pelata paras 5. Kyllä. Joo. Sen takia mä aika haluan, että saan tässä aina silloin pelaa. Mä ostin semmosen jälkeen. Okei, hyvä. Ei siellä enää pitää. Ei voi. Onks tää sekaerä? Timo. Mitä? Onks tää sekaerä? Eka erä. Ai joo. Okei. Se tuossa, mikä oli tässä takana. Et ois saanut strokea siitä. No ois antanut joo, mutta mä en ois antanut. Täältä takaa kun katsoin. Se on niin kaukana, se ei oo lyöntipaikka. Se ei oo lyöntipaikka. Se on pallolle pääsmisen esto, se ei oo lyöntipaikka. Ei sitä voi osaa strokea. Se on niin kaukana siellä takana, että siitä vaikka sitä lyömästä. Kaukana takana, kun mä olin siinä kiinni. Niin siis mieheen kyllä, mutta palloon. Siitä palloon. Pallohan on sun eloreilla. Ennen toista. Ei se on siinä aletaan siinä vaiheessa mikä minä tekee. Ei oo se on. Mitä se on? Hallituspäivässä kombilla. Joo, ei oo mitään. Muuta kuin mä joku saunaan tullut. Tälläkin sulla on aina täällä. Se on peruslyönti.
tässä taas vähän niinku poukkulyönnit, nyt me lähti ihan päin pestä. Äänestetään jumalauta täällä pokan reunalla kaikki nyt. Ja rupes sun volyymi nousemaan tuolla kentällä, vaikka ei kattonutkaan ties mihin suuntaan lähtee. Niin kun on niin helvetin huono. Kestä pipoa enää. Sen vielä jos niinku edes jotenkin toimii peli, mutta kyllä on ne ihan tuolla. Autoilee ihan laajasti kanssa. Niinku, sä yritin niinku kovan lyönnin, niin se oli täällä jossain se osuva, ei se lähde mihinkään. Paitsi väärään suuntaan vielä näkemään. Se ei riitä, että se lähtee huonolla forssilla. Lähtötilanne oli aika usein siinä kyllä se, että se oli ensin lyönyt sen tuohon keskelle. Ja sitten niin oli, mutta sitten kun tuli niitäkin, että oli ihan, siis sä syötit tuli tohon noin tosta lyönnyt. Joo. Vittu niistäkään kun ei lähtenyt, niin joo. Ja sitten oli muutenkin koko ajan pivussa, niin sehän käy vituttaa, kun nyt on paikka niin kun pelaamaan. Joo. Pyrit senkin niin. Mulla oli vähän hommaa joo. Sit sä sen verran hyvin rupesit heti viemään sitä, jos sulla oli paikka, että mä en päässyt kiinni siihen peliin. Mä joudun koko ajan roikkuu vaan mukana. Lyömään huoneja, posteja ynnä muuta. Joo, siinä joutuu sellainen, joko lyönti keskittyy tavallaan, niin sit sen kyllä huomasti se palkitsi. Että sillä ei lähde niitä saamaan enää kerralla, vaan ne pelaa ihan pallon kerralla. Kyllä. Tai ei pallon kerralla, vaan lyöntiä. Joo, siinä edellisessä erässä teit muutaman virheenkin sit semmosessa paikassa just, että ei ollut tarve tehdä. Se on hyvä paikka ja se löytyy peltiin. Silloin kun on tasoitus toisella, niin on aika harmittomia. Joo. Se pääsee niin lähelle sitten jo ratkaisupisteitä, että ei ole varaa enää tehdä yksin. Toisen ei voi riskeerata enää, että se tekee alussa muutama helppoa. Kyllä. Silleen se toi tasoituspeli on niinku sen, jota ei tasoiteta, niin kannata pressaa, vaan sen täytyisi pelata alusta lähtien niinku tärkeitä pisteitä. Niin, se pystyy jollain lailla säilyttämään sillä, että se ero, jos se on nyt hupelissa, se hupelissa se niinku loppuu suoraan. Niin. Mä pääsen heti 4-4, sit se on niinku vähän käsitellä. Joo. Eläinettä vastaan, kun se ei ollut oikein vielä niinku tikissä siinä, niin mä pääsin 6-0 ja sitten mä sain pari 3 pistettä, niin mullahan oli hyvä yrittää vaikka mitään. Joo, se huomasi, että sillä ei ollut semmoista, tai se kyllä niin jää. Sillä ei varmaan se fysiikka toimi silleen niin kuin yleensä, koska tuntuu, että sillä jäi semmoiset pallot hakematta, mitä se yleensä on. Ja toi on sama tilanne, kun tää joudut lähtee 0. On, mutta jos ajattelee, että se on yli kuukaudessa yleensä sairastunut sitä kuvaiselta saa. Syöhän se. Mikä tää on tilanne? Mikäs sinulla on? Ei mutta ylipäätään täällä on. Otetaan kössi. Jaa. Kössikin turnaus. Joo. Lohko pelattu jo. Joo. Sijoituspelejä. Tässä oli nyt finaaliin toinen. Oho. Olisi kyllä pitänyt kyllä tilaisuus käyttää hyväksi, kun oli tää kutosen taas kutosen. Niin. Nyt voisi ottanut tylysti ja hävinyt kaikki matsit ja seuraavalla kerralla oli hyvät tasot. Kyllä. Mä annan nää vastustajat huomaamatta. Aika hyvä. Meillä on semmonen häkkä, että meillä on vaan yksi kenttälä. Niin,